Kukas meillä täällä on? Mä oon Manu Kiiskinen, mutta mut tunnetaan tossa skeittauskisoissa Bone Crusher tai tuolla Pääkallon murtaja nimellä. Nimi on tullut siitä, että kun mä en ikinä käytä kypärää. Mä oon silleen niinku, että ainoastaan pelkurit käyttää kypärää. Et sä voi aloittaa jotain harrastusta, jos sä pelkää. Et sä niinku, se on se, että sun pitää mennä niinku sun mukavuusalueelta pois. Siis muahan pelottaa ihan vitusti, kun mulla ei ikinä kypärää päässä tai mitään suojaa. On mulla kerran just nilkka revähtänyt, kun mä vedin ihan vitun korkealta rampilta. Mitä sä ajattelit täällä tänään tehdä? Mä ajattelin tulla tänne testaa tätä uutta parkkia. Täällähän pidetään nyt pettikisat. Se on semmonen kuin Street Corner SM-kisat. Mutta nehän ei oo Suomen mestaruus, kun siis mä tuun vissiin tänne yksi. Ne on mun kisat. Toivotaan, että mä voitan ne. Näin on. Mut mitä sä oot niinku, mitä sit kaikkia temppuja sä osaat? Mitkä niinku lähtee kliinisti? Mun go-to-temppu on laserflippi. Se lähtee niinku aina. Mä tykkään niinku vetää suoraan ramppiin laserflippin tästä ja sitten vetää tohon. Ja sitten mulla on ruvennut toi vertti vähän kiinnostaa, niin Christeri, Tony Hawk 900. Ja kickflippi on aika semmonen niinku, tiedätkö, olli ei tuu ikinä tehtyä, se on ihan vitun niinku tyhmille ihmiselle. Ja popshuvitti. Mikä vittu siinä on järki? Miksi et sä vedä 360 popshuvittia? Siis siinä ei mitään järkeä, että sä vedät tästä vitun paskaa. Mutta grindeista niin meitsi tykkää eniten kyllä boardslide. Se on kyllä aina naaskanut. No joo. Ja siis meitsi on harrastanut tätä 5 vuotta ammattitasolla. Mä osaan kaikki temput. Mä osaan jopa niitä, kun sä pompit trukin päälle ja teilipomppii tuossa maan. Ja sitten mun piti kertoa tää, mulle sanoi toi juontaja, että tää pitää kertoa. Tää skeitti tässä. Mä oon saanut tän sponsorilta. Mun sponsori on BBC, eli Bad Boys Club. Ja tää on BBC-dokumentti tai BBC-magasiinivideo. Ja me näytetään tässä kaikkia temppuja, mitä me osataan täällä päin. Ja joo. Eiköhän me vedetään eka laini. Joo. Opettaa mitään temppuja, mitä pitää tosta tehdä. Tyyli kickflippi ja sitten kun hyppää tosta takas alas. Niin. Siis hyppääkö mä toiselle puolelle? Joo. Voinko mä tehdä kickflippiä ja sitten pitää kiinni? Joo, voit. Ei soita ampulla. Laita nyt vittuun se kuvaus. Laita vittuun se kuvaus. Sori. Eiku. Mä keksin uuden tempun. Koffin manuaali. Mä droppaan tosta ekasta rampista. Sitten mä vedän tosta toisesta rampista. Mä vedän tohon saatana funboxin päälle manuaalia. Ja sitten mä vedän 50-50 grindia ja mä hyppään ton ledge yli. No. Come on. Missä se lähtee? Yhden on ne fist bump. Oot. No nyt se liitto lähtee Tony Hawk Skater X:lle. Oota. Tois vittu tästä. Mä en oo mun ammattiurassa tehnyt mitään noin vitun vaarallista. Ja tiedätkö mikä tästä tekee kaikista niinku hienoimpaa? Mullahan nyrjähti nilkka tässä lähiaikoina. Mä vedin ihan vitullisesta rampista. Siis se oli niinku toi ramppi tossa, mistä droppinnasi. Mut se oli vittu... Ei se oo isoin mistä mä oon dropinnannut, mut sanotaan, että ois 80 metriä korkeampi kuin toi. Et mä oon ihan ilmen piirtäistä dropannut. Joo, mut siis se ihan oikeesti tapahtui niinku isossa rampissa.
kickflip. Ai saatana! Ai jää. Vittu! Mitä vittua? Ai saatana se taittu! Mitä vittua? Ei laita kaveri pois, soita jollekin. Mä soitan. Pumppaustracki. Lisätietoi löytyy tästä. Eiköhän me mennä. Mä elän vaan kerran. Ei. Ei. Ai vittu. Hei. Ei mua pääkallon murtaa. Ihan vittu muuten vaan sanot. Mikään ei satu, jos sä oot tämmönen pyhä enkeli. Testaan tätä uutta puulia, tätä uima-allasta. Sitä ei voi täyttää vedellä, kun siellä on viemätti siellä. Se on uima-allas. Mä en oo ikinä käynyt tässä, mut mä oon tehnyt kickflipin ja Christ Airin tästä. Se ei oo vielä kukaan Suomessa tehnyt. Oi vittu! Jumalauta, mä saan ekalla! Mä saisin vittu ekalla! Jos mun valmentaja ois täällä, niin vittu se ois iloinen. Ei vittu! Tää on ainakin vittu... Ei jumala, saaks sä tän klipille? Saaks sä tän klipille? Jumalauta! No hei, jatketaan. Nähdään ensi paikas. Sä ikinä nähnyt, että näin nuori ihminen 11V vetää tohon grindiin? En oo. Ja mua vituttaa toi, että jengi sanoo, että mä en oo 11V, mutta jos mä identifoidun sellaiseksi mä oon. Joo. Eli saa yhden potkasun pitkä. Mua sanotaan kans Nokian pupujussiksi. Mulla on Nokian isoimmat ollia. Ja mä näytän tutoriaalin, että jengi kyselee, mitä helvetissä mä saan niin korjaamaan. Mut siis tässä on tää mun olli, niin kuin näitte, niin se taika liittyy siihen niinku poppiin. Ja kuinka paljon se poppaa tosta maasta. Et niinku tiiäts, perus joku tiiätsä sellainen, että ekaa kertaa skeittilautaa, niin nehän vetää silleen tälleen. Ei toi vittu poppaa, kato. Ei vittu tee mitään, kun se pitää olla silleen niinku tälleen, että se menee about tähän asentoon. Sitten toisella jalalla täältä ylös. Sitten grindia. Ilman grindia ei oo hyvää mindia. Siinä on vaan kiviä ihan vitusti. Siinä on kiviä ihan vitusti. Siinä on ihan vitusti kiviä. Siinä on taas ihan tällainen isoja kiviä. Tota ei voi laskea. Siinäkin on kivi. Mut nyt mähän on säästellyt näitä parhaimpia temppuja. Nää ei oo vielä mitään, vaikka nää näyttää vitu hulluilta. Nää ei oo vielä mitään, mitä mun kirjastosta löytyy. Joten nyt mä vedän kaikista parhaimmat ja hankalimmat tempput. Näetkö sä ton ledgen tuo ylhäällä? Mä vedän tohon feeble grindia. Tai lip slidea tai tail slidea, mikä vaan sattuu tulla. Mä mietin vasta ilmas nää jutut. Mä vedän tohon tempun. Mitä sä et aina ikinä nähdä.
Saatana. Kuva. No. Mä oon koko vitu ajan valehellu. Häh? Mikä vitun ammattiskeittaajaa? Vittu. Mikä vitun persejäljen mulla jäi tuohon? Mä oon pelannut sitä uutta skeittiä vaan vitusta ja mä luulen, että mä osaan. Nää se saatanan Pekka Hirvonen, joka laittoi sulle sen saatanan viesti. Mun saatanan valmentaja on. Lähdetään nyt kotiin. Tiedätkö ottaa yhtään?